Tervehdys. Tilasin tällaisesta verkkokaupasta kuin matkavaruste.fi polkupyörään pari tuotetta. En ole täältä koskaan ennen tilannut mitään, niin katsotaanpa miltä paketti näyttää ja mitä se sisältää. Ihan asiallisesti on pakattu tämä paketti, niin avataanpas ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Täältä löytyy kaksi tuotetta, niin kuin tuossa mainitsinkin. Ensin tällainen Cat Eye Volt 100 ladattava pyörän etuvalo. Tuossa on hinta 31 €. Taisi siellä verkkokaupassakin olla ainakin hyvin lähelle tuota luokkaa, ellei just tuo sama. Eli pyörään etuvalo. Pimeitä kelejä varten, tässä illat pimeinen, niin sitten otetaan se käyttöön. Voisin tuo jo lykätä paikalleen, tämä on siis ladattavaa. Katsotaanpas. Näytti olevan virtaa, aika kirkas on valo. Mukana oli myös tällainen lyhyt latauskaapeli. Tässä on 3 tämmöistä valaisutilaa. Vähän pitempi painallus, niin valo menee päälle. Sitten toinen painallus tulee kirkkaampi ja himmeämpi. Eli kirkkaampi ja himmeämpi, mutta sitten tuplapainallus alkaa vilkkua. Yksi painallus tulee taas normaali valo, kirkkaampi, himmeämpi. Tuplapainahduksella vilkuttaa sitten, tai alkaa vilkkua. Ja vähän pitempi painallus niin sammuu. Ihan yksinkertainen laite. 3 tunnin latausaika. Kuinka kauan sitten kestää akku? Olisiko siellä verkkokaupassa ollut siitä joku maininta? Laitapa linkin tuohon videon kuvaukseen, niin voit käydä katsomassa. Sitten toinen tuote, joka näyttää olevan siellä vähän auki tuolla laatikossa. Eli ehkä matkalla auennut tämä vai mitä? Mitä tälle on tapahtunut? Mutta lukko on kyseessä. Minä hommasin siihen pyörään ensin runkolukon, joka ei siellä oikein istunut, enkä sitä sitten alkanut siihen värkkäämäänkään kunnolla. Sitten hommasin tämmöisen tosi halvan 6 € vaijerilukon. Sitten mä kuitenkin ajattelin, että jos hommas pikkasen järeemmän lukon. Ja tää on tällainen kuin On Guard Heavy Duty taitettava lukko. Ja täytyy kyllä sanoa, että aika raskas möykky. Tämähän saa pyörään kiinni. Yllättävän raskas möykky tämä on. Tällainen taiteltava lukko. Tämä on vähän järeempi kuin tavallinen vaijerilukko. Tietysti eihän tämäkään mitään varkauksia estä. Mutta on kuitenkin vähän järeempää tekoa. Ne on tämmöiset metallilevyt, jotka tässä kiertää. Siinä on tämmöinen muovipinnoite. Sanotaanko varmaan ihan tavallisilla pulttipihdeillä, niin ei ihan helposti saa tätä kyllä poikki. Jos ollenkaan, sen verran järeä, että tavaraa tuntuu olevan, mutta kyllä tämä varmasti ammattivaras murtaa, mutta mä ajattelin, että tällainen riittäisi täällä pikkukylällä kuitenkin kohtuudella. Toivottavasti saa kiinni johonkin pyörätelineeseen tästä. Ja sitten kun tämä kulkisi mukana aika kätevästi, kun tässä on tämä pyörään kiinnitettävä teline. Tässä tuli mukana tällainen avaimenperän rengas ja peräti 5 avainta. 5. 4 tällaista vähän pienempää. Tai tämä avaimenperä on tässä vähän pienempi. Ja sitten yksi tällainen vähän isompi. Ja tässä on LED-valo. Syttyy, kun painaa tuosta nappia. Mutta aika jämäkästi saa painaa tuota nappia, että tuo syttyy. No, jämäkästi, mutta kuitenkin aika reippaasti saa painaa. Kokeillaanpas avata tuota lukkoa. Näin se aukeaa. Helposti menee tällaiseen nippuun. Tuonne telineeseen. Remmillä kiinni. Mutta aika painava on kyllä. Että tuo painoa kyllä sitten pyörään selvästi.
jos haluaa pitää pyörän kevyenä, niin eipä kannata tätä suositella. Mutta pitää nyt kokeilla laittaa sitä pyörää vähän. Vähän sitten katsotaan, miten se sinne istuu. Tällä oli muuten hintaa, tuossa on hinta 47,90 ja nyt muista oli tarkkaan siellä nettisivulla just tuo hinta siellä verkkokaupassa, mutta tuota luokkaa se oli. Laitan linkin tästäkin tuonne alle, niin voit käydä katsomassa. Pitääpä lähteä asentamaan tää paikalle. Tämä on kyllä yllättävänkin iso kokoinen. Ensinnä verkkokaupan nettisivun kuvassa, niin oikein sen perusteella on saanut arvata, että tämä olisi näin iso. Ei se hirveän nätisti tuohon pyörään kyllä istu. Tuossa nyt oli tuo paikka. Pyörässä tietysti voi olla muitakin paikkaa, mihin se nyt saisi kiinni. Kiinnitys sikäli ihan ok. Noita voisi kyllä lyhentää sitten tuosta, kun on näin pitkät. Mutta ehkä jos tämmönen esteettisyys ja pyörän paino on sulle tärkeitä, niin en ehkä uskaltaisi suositella. Pitää nyt katsoa, kyllä mä käyn tuossa ajeleen sillä, että tää on paikallaan ja annan sen nyt olla vähän aikaa. Mutta että jatkossa sitten, niin olisiko niin, että tää järeempi on sitten mukana silloin, kun tarvii ehkä vähän lukita järeemmin semmoisissa tilanteissa. Pitää vielä kokeilla tätä valoa laittaa. Tämä valo kyllä passaa mun mielestä tämän pyörän kokonaisuuteen huomattavasti paremmin kuin tuo lukko. Tämä on aika pieni ja siro. Se, että miten valo voimasti riittää pimeällä, niin se jää nähtäväksi. Mutta kiinnitys oli helppoa ja on tosiaan pieni kokoinen ja aika nätti. Aika nätti valo. Pimeällä pitäisi sitten kokeilla, että miten se oikeasti toimii. Toin tämän lampun tänne sisälle latautumaan. Siinä palaa tommonen punainen valo. Kai sille valolle jotain tapahtuu sitten, kun se on latautunut. Tää on kätevä tää pistorasia, missä on nuo USB-paikat, niin helposti saa ladattua sinne kaikenlaista, mitä tarvii ladata. Onhan siinä aina pikkasen hommaa, kun tämä joutuu irrottelemaan ja laittamaan takaisin siihen pyörään, mutta eipä se jatkosti siinä tarvi olla jo ihan kätevä kiinnitys, niin meneehän tuo. Ja missäpä pyörän valossa sitä nyt ei jonkunlaista hommaa olisi. Kaikissa tuppaa vähän olemaan jotain batterivaihtoa tai muuta. Pitää sitten ilmalla käydä testaamassa, tai sitten kun tulee tarpeeksi hämärää, kai se on nyt tulee ehkä tarpeeksi hämärää, niin näkee, että kuinka hyvin tämä valaisee. Pitää odotella tuonne iltaan tai yömyöhään. Mutta siitäkin pätkää sitten kohta. Loppusanat vielä sitä lampusta ja lukosta. Lamppu oli ihan riittävä valoteholtaan ainakin meikäläisen ajoon tuolla hämärässä, pimeässä. Hyvin riitti valo. Eli se lamppu on ok, hyvä. Sitten se lukko. Sanoin tuosta, että se on vähän painava ja vähän ehkä rumaa siinä pyörässä. No, näinhän se on. Mutta toisaalta, jos pyörän haluaa lukita kunnolla tai on tarvetta lukita se kunnolla, niin silloin täytyy yleensä hommata lukko, joka painaa ja on vähän ruman näköinen. Se on sitten toinen juttu, tarviiko sitä kuljettaa aina mukana. Ei välttämättä tarvi. Mutta jos sulla on tarvetta parkkeerata pyörä pitemmäksi aikaa jonnekin työpaikkaan,
työpaikan parkkiin tai opiskelupaikan parkkiin tai johonkin muuhun vilkkaammalla kulkuväylällä niin sanotusti. Niin ehkä kannattaisi hommata semmoinen vielä järeämpi lukko, kunnon U-lukko. Se sitten painaa, minkä painaa, mutta se on kuljettava mukana ja lyötävä sillä sitten pyörä lukkoon. Sitä ei sitten viedä niin helposti. No, tuotakaan ei nyt ihan helposti murreta tuota, mikä mulla on. Mutta ei se ihan semmoista kunnon U-lukkoa vastaa. Mutta ehkä se riittää täällä, kun ei ole niin paljon liikennettä ja pienemmällä paikkakunnalla ei ole niin vilkasta liikennettä. Kauppareissun ajaksi sillä sen voi lukita, kun ei joka ohikulkijalla ole maksimaalisia murtotyökaluja. Minä menen nyt näillä. Tuonkin lukon voi jättää sitten pois matkasta, joko sen lukon tai sitten sen koko telineen, kun se on tarrakiinnityksellä, silloin kun sitä ei tarvi. Ja sitten ottaa mukaan, kun on oikeasti tarvetta lukita pyörä hetkeksi. Mutta tosiaan, jos sulla on, asut isommalla paikkakunnalla, vilkkaammalla paikkakunnalla ja täytyy pyörä pistää parkkiin pitemmäksi aikaa, niin kannattaa ehkä harkita vielä järeämpää lukkoa. Mutta tämä tällä kertaa tässä. Tilaa kanava, jos et ole tilannut. Palataan seuraavissa videoissa. Morjens!